Tervetuloa katsomaan mun tallipäivää. Ja mä oon nyt tallilla siis ja mulla on vesetty Felix valmiiksi tänne, koska miksei nyt, koska mä nyt ite kerke pistämään tuntihan alkaa niinku 5 minuutin päästä, koska Jenni on nyt siis toi mun valmentaja tuo sisällä vielä pistää sen kamoja. Ja mun kaveri tulee mukaan tunnille ja sillä on Riki ja mulla on tää Felix. Ja me ei mennä isolla kentällä, vaan me mennään pienellä kentällä, koska me ei nyt isolla kentällä jakseta mennä aina. Me mennään nyt pienemmällä kentällä. Brrr. Me ollaan saavuttu kentälle ja nyt mä nyt oon jo ollut selässä jonkin aikaa. Ja Felix on tässä. Brrr. Hyvä. Mulla on kypärässä siis voltti.